Joo, tervetuloa jälleen Raamatun äärellä ohjelmaan. Me olemme tällaisia vanhoja miehiä, mutta elämän kokemusta kuitenkaan ei voida ottaa meiltä pois. Ja Raamattuakin on tutkittu ja uskon elämääkin vaellettu, ei se ole mikään ansio. Mutta tässä kuitenkin ollaan, Erkki Hietanen, Juhani Laukkonen, Antti Ylipelkonen ja minä, Risto Kujala. Me olemme rukouksen hengessä niin, että me voisimme välittää teille oikealla tavalla nöyrästi se, mitä me ymmärrämme Jumalan sanasta. Evankeliumien tärkein ja sitten uskonelämän vaellus ja kaikki, mitä siihen liittyy, niin sitä siitä me haluamme keskustella. Ja monia mielenkiintoisiakin kysymyksiä tänne on tullut aika paljon. Mutta nyt aluksi, kun on kerran adventtiaika, jouluaika tulossa, niin aivan tuossa pikaa, niin yksi joululaulu. Tässä ja sitten mennään eteenpäin. Täällä on aika monenlaisia kysymyksiä. Mä voin vähän vaikka lukea niitä läpi. Tuossa kaikkia me ei millään voida ottaa tänään. Joitakin asioita otetaan. Tässä on tämmöisiä, mikä usko pelastaa, kun on niin paljon eri uskon suuntia. Mielenkiintoinen kysymys sinänsä. Tuleeko Jeesus pian? Mikä on oman tunnon ääni? Miten se voi tietää? Ja sitten on tällainen kysymys, kun onko Pyhän Hengen toimintaa nykyään, onko se vähäisempää kuin esimerkiksi 80-90-luvuilla? Ja sitten kuinka tärkeää Raamatun opetuksessa pidetään Pyhällä Hengellä täyttymistä? Ja on tällainenkin kysymys, että miksi niin monet Pyhällä Hengellä täyttyneet uskovat ovat ottaneet vastaan vääriä profeettoja? Mikä ero on eksytyksellä harhaopilla? Mikä ero on Pyhän Hengen toiminnalla vanhassa liitossa ja uudessa liitossa? Mitä Raamattu tarkoittaa viisaudella? Mikä on tuhatvuotinen valtakunta ja millaisissa ruumiissa ne nousivat, jotka joutuvat kadotukseen? Nämä on tämmöisiä kysymyksiä, jotka on sitten tietysti joidenkin mielestä sellaisia, mitä pitäisi vähän tutkia ja saada niihin jotakin viisautta. Tämä joulun aika tietysti, kun on adventtiaika, niin mä melkein nostaisin tuon kysymyksen esille, tuleeko Jeesus pian? Koska 2000 vuotta on siitä kulunut, kun Jeesus lähti täältä ja hän sanoi sitten opetuslapsille, että minä tulen takaisin ja otan teidät tyköni. Ja sitten myöskin sanotaan, että näette hänet tulevan samalla tavalla kuin näette hänet nousevan niin kuin taivaaseen. Että joku ajatus siitä, että missä ajassa me eletään, siihen tämä viittaa, tuleeko Jeesus pian. Päivää ja hetkeä me emme tiedä, se on ihan varma asia, mutta kyllä Raamattu antaa meille viitteitä siitä, että me eletään sellaista aikaa, että kannattaisi niin kuin
odottaa sitä täyttymistä, että Jeesus tuli. On uusi adventin aika, sitä vähän puhutaan jouluna, ainakin yleisesti ottaen, että hän on tulossa uudelleen. Että avataanko hieman sitä, kuka veljistä lähtee pärjättämään. Mä voin tuosta sanoa, tuleeko Jeesus pian, niin nyt on paljon merkkiä, jotka näyttää, että Jeesus mahdollisesti tulo kyllä pian. Israelin kokoaminen maahansa. Ja maailman tällaiseksi hyvin niin kuin väkivaltaiseksi meneminen, joka on näitä ilmiöitä, jotka on niitä samoihin aikoihin tapahtuvia. Ja myöskin Jumalan seurakunnassa on pakka olla sellainen aika voimakas luopumus vaan kaiken aikaa koko maailmalla ja laajuisessa seurakunnassa. Nämä on sellaisia valitettavia merkkiä, mutta nämäkin näyttää ihan sitä, että Jeesus on mahdollisesti tullut pian. Mä haluan tuohon heittää kyllä sivukommentin, että on myöskin väkeviä herätyksiä. Joo, Amerikassa, niin Aasiassa, että nyt tämä länsikristillinen maailma on niin kuin ehkä sellaisessa tilassa. Että jälkikristillinen. Niin, jälkikristillinen, niin. Nyt tällaisista, johon vaino tuohon Jumalan seurakuntaan, niin kuin nämä muslimimaissa. Siellä tapahtuu ihan apostolien tekojen ihmeitä. Siellä on monenlaisia, siellä on niin voimakas hengen voima näissä tällaisissa vainotuususkumissa. Ja niin kuin Iranissakin on herätystä, mikä on niin valtavan pimeä maa. Joo. Joo. Ja samaten Afganistanissa. Jostakin mä luin, että siellä on niin kova peli, että jonkun uskovan kännykästä löydetään Raamattu, laitettu sinne, niin henki pois. Joo. Toinen asia on tuo, että jos tuleeko Jeesus pian, niin se on mielenkiintoista, että alkuseurakunta odotti Jeesuksen pikaista takaisin tuloa. Ja elivät siinä sen odotuksessa, ja kuitenkin siitä on nyt 2000 vuotta mennyt, eikä Jeesus ole tullut, että se semmoinen Jeesuksen pikainen takaisintulon odotus olisi terveellistä, koska se pitää meidät hereillä. Ja kun se voi tapahtua meille henkilökohtaisesti Jeesuksen takaisintulon vaikka tänä iltana meille jollekin, jos elämä loppuu, niin silloin Jeesus on meille tullut. Meillä ei sillä enää mitään merkitystä, milloin hän tulee sitten näkyvällä tavalla, että aina ollaan joka hetki valmiina. Ja kun siinä on semmoinenkin viisaus, että Raamattu sanoo, että jotka Herraa odottavat, he saavat uuden voiman. Että se pitää niin kuin tämä Jeesuksen takaisintulon odotus pitää sisällään hyvin paljon siunausta. Onko se sitten myöskin ymmärrettävä sillä tavalla, että meillä tämä tällaista materialistista aikaa, jolla on hyvin niin kuin tässä maailmassa kiinni, että nyt jos olisi toisenlainen aikakausi, että meillä olisi paljon ahdistusta ja kärsimystä ja tuskaa niin kuin koko yhteiskunnassa, niin että se kaipaus tulisi suurempi, että Herra, että Jeesus tulee pian, ota meidät kotiin. Että nyt kun puhutaan Jeesuksen tulemisesta, niin sehän on kaksiosainen sekä seurakunnalle että sitten näkyvällä tavalla koko maailmalle ja Israelille. No, vähän tällä on tämä asia, että meillä on kova paikka, kun me tiedetään, että täällä idässä sitten muslimimaissa ja muissakin, niin uskomaton lujalta niitä tapetaan. Heillä on tällainen koetus. Mutta onko tämä kovempi koetus tämä meidän? Hyvä kysymys. Joo. Mulla on ollut niin kuin sydämellä tämä ihan sieltä, kun mä tulin uskoon, niin tämä ja on oikeastaan eniten just perehtynyt tähän lopuaikaan niin kuin Raamatusta, ja se on kiinnostanut mua. Niin yksi semmoinen tärkeä asia, niin kuin hebrealaiskirjassa ensimmäinen lukuhan sanoo, niin kuin messiaaninen aika, se alkoi silloin jo, kun Jeesus tuli, eli puhutaan hebrealaiskirjan ensimmäinen luku, että näinä viimeisinä päivinä. Ja nyt sitten taas tämä Israelin kokoaminen omaan maahansa, niin se on mielenkiintoinen asia, ja mä oon niin näkemästä, varsinkin tämä vuosikymmen nyt tulee olemaan erittäin erikoinen. Nimittäin Pietari ensimmäinen kirje sanoo vanhan liiton profeetoista, täällä ensimmäinen luku näin, että sitä kymmenes ja eteenpäin. Sitä pelastusta ovat etsineet ja tutkineet profeetat, jotka ovat ennustaneet teidän osaksenne tulevasta armosta, ovat tutkineet mihin tai millaiseen aikaan heissä oleva Kristuksen henki viittasi, edeltäpäin todistaessaan Kristusta kohtaavista kärsimyksistä ja niiden jälkeen tulevasta kunniasta. Niin nyt tämä Hosean kirjan kohta, 5. luku, viimeinen jae ja 6. luku, niin liittyy sitten tähän Kristuksen henkeen, niin kuin tässä tämä Hosean profeetta puhuu Kristuksen hengessä erittäin tärkeän tapahtuman, joka tulee nyt hyvin lähelle tätä aikaa. Täällä sanotaan näin, 5. luku jae 15. Minä menen takaisin paikoilleni, kunnes he ovat syystänsä kärsineet,
ja etsivät minun kasvojani, ahdistuksessansa he minua etsivät. Eli tässä profeetta puhuu Kristuksen hengessä Israelille, juutalaisille. Ja sitten kun 6. luku alkaa, että tulkaa palatkaamme Herran tykö, sillä hän on raadellut meitä ja parantaa meidät, hän on lyönyt meitä ja sitoo meidät. Hän tekee meidät eläviksi 2 päivän kuluttua, 3. päivänä hän meidät herättää ja me saamme elää hänen edessänsä. Eli nyt kun Luukka evankeliumissa luku 21 puhuu Israelista ja viikunapuusta, niin tämä perinteinen helluntai-käsitys on ollut, mistä mä tänä päivänäkin pidän kiinni ja uskon, että näin se on, että silloin kun Jumala puhuu, että hän kokoaa kansansa omaan maahansa, niin tämä sukupolvi ei tule katoamaan. Ja nyt Israel on täyttänyt jo 3 vuotta ja nämä on tapahtunut niin kuin tässä, että Israel on nyt kansa, elävä kansa ja 2000 vuotta lähes on mennyt siitä, niin nyt sitten tämä vuosikymmen, mihin tämä viittaa, niin nimittäin juutalaiset kirjat sanoo, Talmudissa on muun muassa, Risto Santolahan tätä on tutkinut paljonkin aikanaan, niin sanotaan Talmudissa näin, että 40 vuotta ennen temppelin hävitystä niin tapahtui Jerusalemissa niitä asioita, mitkä, ja Josefus kirjoittaa samaa, että siellä portit aukesi ja uhrisavu ei enää noussut, ja tapahtui tämmöisiä yliluonnollisia tapahtumia, just samaa mitä Raamattu kertoo, kun Jeesus naulittiin ristillä. Eli nyt juutalaisten kirjojen mukaan niin Jeesuksen ylösnousemus on tapahtunut vuonna 30. Ja siitä 2 päivää, niin se tulee niin kuin tämä vuosikymmenen loppu. Eli nyt mä uskon ihan näin, ja ihan Raamatun perusteella ihmisten profeetioihin, vaan näin, että tämä viimeinen sukupolvi, niin se on todella pitkällä, ja nämä tapahtumat nyt, mitä niin on menossa, niin nämä viittaisivat tähän Hosean kirja 5. ja 6. luvun juttuihin. Että niin, tämä täytyisi nimittäin 2030 tämä... Siitä, kun Jeesus nousi öljymältä isän luokse. Minä menen takaisin paikoilleni, kunnes olet syystänsä kärsineet. Ja Lähi-idässä pitäisi tapahtua tämän vuosikymmenen aikana todella paljon asioita. Siinähän on justiin tämä 2 päivää, niin sehän tarkoittaa 2000 vuotta. Kyllä, joo. Eli nyt on 92. käännös on laittanut tätä päiväteikka 2. Joo. Se on inhimillisesti käännetty. Sen tähden on tärkeää, että Raamattu käännetään niin hyvin alkutekstin mukaan, kun se on mahdollista. Kyllä. Että hänen virvoittaa meidät eloon 2 päivän kuluttua. Nythän pappis tehtävä otettiin Israelin kannasta pois 2000 vuotta sitten. Joo. Ja ne on nyt se 2000, niin kuin taas tuli esille, ne 2000 vuotta on nyt 2 päivää umpeutumassa. Ja sitten 3. päivänä me saamme elää hänen edessään. Eli tuhatvuotinen nimenomaan. Että kyllä tämä Raamattu ihmeellinen kirja, kun se Pyhässä Hengessä avautuu. Ja sitten kun nämä tukee toisiaan nämä kohdat, kyllä. Ei se ole vain niin yhteen kohtaan tuettu. Merkki sanoo aina, että he odottivat opetuslapset jo apostolit aikanaan sen Jeesuksen tulemusta. Se olikin erikoinen asia, se nimittäin oli heiltä sittenkin salattu. Tämä on pitkä aika, sitä ei annettu heille. Se olisi varmaan ollut mahdoton paikka juutalaiselle kansalle, kun herätettiin pakkosiirtolaisuuteen. Ja heillä oli kuitenkin se usko, että ensi vuonna on Jerusalemissa. Joo, kyllä. Ja nyt kun mä luen Danielin kirjassa tämän syyn, niin tämä on ihan tuota, mulla on muuten justiin tämä Hosean paikka, mä en se lukea nämä samat, mikä siinä. Joo. Mulla oli ihan aukaisin jo. Niin Daniel 12, jakesta 4. Mutta sinä, Daniel, lukit sen nämä sanat ja sinetöit tämä kirja lopun aikaan asti. Monet sitä tutkivat ja ymmärrys lisääntyy. Eli jostakin syystä tosiaan Pyhä Henki on halunnut, että tämän 2000 aikana, tänne pimeinä vuosituosina näitä ei, ja satoina, näitä ei ole ymmärretty ollenkaan kunnolla. Nyt pitää siinä valossa hiukan käsittää niin kuin tätä Lutheria ja näitä muitakin uskon puhdistajia. Heillä ei ollut, veljet, samaa mahdollisuutta profeetallisen sanan avautumiseen kuin meillä. Me ollaan viime metreillä nyt, mutta tiedättekö mitä se tarkoittaa? Meillä on suunnaton vastuukin myös. Joo. Koska profeetallinen sana lopun aikana on luvattu avata ja tämä koskee tosiaan meitä. Nyt Jeesuksen oli Samarias 2 päivää, joka tarkoittaa seurakunnan aikakautta. Nimenomaan. Joka valtaosin on suuntautunut pakanoihin. Se oli pakana alueet ja Samaria. Näitä on monia muita tällaisia paikkoja, jotka justiin näyttää tämän noin olevan ajan. Ja siis kun ajattelee tätä Israelia, miten tärkeää se on Raamatussa, Jumalan lupaukset, hän tulee toteutumaan Israelin kohdalla, koska se messiaaninen aika, tuhatvuotinen valtakunta on, niin seurakuntahan lähtee ennen pois, kun sanotaan roomalaiskirja 11, että kun pakanain täysiluku on sisälle tullut, pelastuu koko Israel.
Eli tuo Lähi-idän tilanteet, niin ne on hyvin profetaalisia tänä päivänä, mitä siellä tulee tapahtumaan. Seurakunnan ylösottahan on yllätys, kun sanotaan, että sinä hetkenä jo näette luule, ihmisen poika saapuu, niin just niin kuin Erkki sanoi tuossa, että kyllä nyt pitää, jos koskaan, niin olla niin kuin valmiina siinä mielessä. Mm. Ihan rukoillakin, että oltaisiin perhekuntina lähtö valmiina. Kyllä. Ja olla aralla mielellä siinä mielessä, että tämä on niin iso asia. Että. Mm. Tässä on joku kuitenkin lähettänyt, mä sanon jonkun sanan tähän ykkösi, jottei tämä jää pois. Joo, mä kyllä otan sen seuraavaksi huomioon. Jaha, mutta tuota, niin tässä vielä apostolien teossa on siinä, kun Pietari sitten 3. luku 19:20-21 sanoi, että siis Israelin juutalaisille, tehkää siis parannus ja kääntykää, että teidän syntinne pyhittäisiin pois. Että virvoituksen ajat tulisivat Herran kasvoista, ja hän lähettäisi teille ennalta määrätyn voidellun Jeesuksen. Taivaan oli määrä ottaa hänet luokseen niihin aikoihin asti, jolloin kaikki asetetaan kohdalleen. Tästä Jumala on puhunut ikäajasta asti pyhien profeettojensa kautta. Että tämä annettiin tämä Pietarin sana Israelille. No, tässä on merkillistä se, että hän lähettäisi teille voidellun Jeesuksen. Jeesus oli justiin oli todistanut, että Jeesus oli noussut ylös. Hän on otettu taivaaseen. No, mitä tämä tarkoittaa sitten? Tehdä parannus. Tekikö juutalaiset parannuksen? Eivät tehneet. Ja sitten ne aiheutettiin ympäri maailmaa. Ja heitä tapettiin silloin 70 vuonna ja siitä niillä mailla niin valtavat määrät. Eikö ne peräti 1 000 000 ristiinnaulittukin. Ja ei tullut virvoituksen aikoja, ei Jeesus tullut. Mutta tämä sana on edelleen voimassa. Kun he tekevät sen parannuksen, tulee virvoituksen ajan, tulee Jeesus näkyvällä tavalla. Joo, oliko tämä Raamattu kansallekin aina? Joo, oli. Mutta vähän eri tavalla. Ja tämä on niin kuin Jesaja sanoo siellä jo luvussa 40, että ne, jotka Herra odottavat, saavat uuden voiman. Niin Ristopä siinä juteltiinkin, että vaihtavat uuteen voimaan. Se on niin kuin hebrealaisessa Raamatussa. Mm. Eli tämä on mun mielestä yksi tämmöinen tärkeä asia meille uskovaisille, jotka ollaan tämmöisessä ahdistuksessa ja vaikeassa ajassa, että me niin kuin ymmärrettäisiin, että meillä on paras edessä päin, kun me odotetaan Herraa. Ja nämä tilanteet Raamatun mukaan, nehän tulee vaikenemaan ja pahenemaan, niin kuin me nähdään. Mutta meillä on se valtava toivo, että koska mä oon annettu elämä Jeesukselle, Kristukselle, niin 1, 2 Jeesus tulee pilviin ja me nostaa Jeesusta vastaan ja sitten me saadaan aina olla hänen kanssaan. Mm. Niin kuin Paavali sanoi, että lohduttakaa toisianne näillä sanoilla. Valtavaa lohdutuksen sanoma. Joo. Tämä on hyvin laaja asia, tätä varmaan käsitellään tässä, jos Herran tulo viipyy, niin vielä muillonkin. Mutta niin todella tärkeää nyt ihan ja rohkaisu uskovaisille. Että luepas vielä se kohta, että he vaihtavat uuteen voimaan. Eli se on... Joo, Jesaja 40. Niin se on nimittäin aika iso juttu, että mikä sana tuossa kohtaa on. Joo, se sanoo, että näin jäi 30. Mutta ne, jotka Herraa odottavat, saavat uuden voiman tämän 3.38. Ja he kohottavat siipensä kuin kotkat, juoksevat, eivätkä enää nyt, he vaeltavat. Niin tässä on oikein tarkempi käännöstä. Mutta ne, jotka Herraa odottavat, vaihtavat uuteen voimaan. Vaihtavat uuteen voimaan. Vaihtavat uuteen, joo. No se on vähän niin kuin meillä oli tämä rukousviikko ja yksi venäläinen sisko, joka asuu Lapualla, niin hän sitten puhui sellaisen avauksen 4 minuuttia ja hän sanoi, että niin, kun ihminen ottaa vastaan Jeesukseen, niin tulee vaihto. Hmm. Siis se paha, joka minussa on, Jeesus ottaa sen itseensä. Siellä se hyvä, mikä Jeesuksessa on, niin hän antaa sen minulle. Tulee tällainen vaihto. Minusta oli niin hyvin sanottu, että tässä on myöskin vaihtavat uuteen voimaan. Että aina vaan enemmän ja enemmän se varmuus siitä, että Kristus on todella tehnyt sen työn. Ja hän rakastaa jokaista ihmistä ja haluaa antaa kaikki synnit anteeksi. Ja on periaatteessa ne jo antanutkin, kun se vaan otetaan vastaan. Aamen, näin se on. Kiitos Herralle. Kiitos Herralle. Joo. Vieläkö tästä halutaan sanoa vai mennäänkö eteenpäin? No siitä taisi aika paljon. Niin, tässä on tietysti vaikka kuinka paljon sitten alaotsakkeita rönsyillä, mutta voisiko Juhani vielä kiteyttää taikka Erkki vielä sitä lopuksi? No Juhani voisi. Mm. No tämä on mun mielestä just kaikista tärkein tämä, kun ajatellaan tätä, että Jeesus tulee pian, että ollaanko me perhekuntina valmiina. Joo. Niin.
Kyllä, kun me aletaan oikein rukoilemaan perhekuntien puolesta, niin voi olla, että nähtäisiin vielä herätystäkin tässä. Aamen. Ja nähtäisiin tämä, niin kuin todella uskotaan siihen, että me ollaan nyt tultu ihan tämän aimotalouskauden loppujaksoon. Rukoillaan, että ollaan perhekuntina lähtövalta. Me Raijan kanssa on rukoiltu vuosia sitä joka aamurukouksesta. Me ollaan perhekuntana lähtövalta. Joo. Ja siunataan, niin tätä pyydetään. Joo. Kyllä. No niin, vaihdetaanpa toiseen aiheeseen. Tuli tässä ekana tässä meidän lapossa, että mikä usko pelastaa, kun on niin paljon eri uskon suuntia. Ja mä ymmärtäisin, että tämä kysyjä on kiteyttänyt sen nimenomaan tähän kristinuskon viitekehykseen, että ei mitään, ei puhuta muista pakkoa, eikä muslimista, eikä mistään semmoisista, vaan tässä viitekehyksessä. No, mikä usko pelastaa, kuka aloittaa tämä? Silloin kun minä olen tullut herätyksen tilahan 77 syksyllä, ja oli ne Ylivainion ajat siellä, mun vaimoni Valma tuli uskoon silloin ja alkoi sitten tulla mulle tällainen, että niin, mitä tämä oikein on. Minä aloin lukea Raamattua ja kävin niissä kokouksissa, olin 16-7 kertaa ennen kuin sitten ratkaisun tein. Niin kyllä mulla sellainen mieli tuli, että se oli ihan sama, että mikä suunta se on. Onko se niin lujaa, se synnin tunto tuli niin voimakkaana, että mitään ei tarjota kuin Herran Jeesuksen verinen arvo. Aamen. Koska mulla tuli niin selkeästi se, että kun Pyhä Henki näyttää todeksi synnin, vanhurskauden ja tuomion, ja että minä olen ansainnut kadotuksen. Ja ei siinä ollut yhtään mitään väliä tosiaan, minkä alalla uskon suunnalla, mitä se on. Ja se uskon suunta oli vaan ristiinnaulittu Kristus. Joo. Sehän on niin kuin Lestadius oli siellä Lapissa, näihin kerrotaan, että kun se saarnasi siellä, niin siellä tuli ihmiset synnintunto, tuokaa kahleita, kun oli asioita, joita ei ole tietysti tunnustettu, mutta nyt sitten Pyhänkin painoi niin voimakkaasti siihen ihmisen tuntoon, ja mutta Lestadius sanoi, että vain pisara Jeesuksen verta. Eli näinhän se menee. Mutta tietenkin tätä nyt on hyvä avata vähän enemmänkin tätä, että mitä kysyjä tarkoittaa tällä, kun meillä nyt ei ole kontaktia sitten kysyjään. Se on tosiaan tuo, että monet kysyy viimeksi tänään, jossakin keskustelussa kyseltiin sitä, että onko kuinka lähellä eri uskonsuuntien opit on toisistaan. Ja mutta se on hyvin tärkeää se, että me ymmärretään, kuka meidät pelastaa. Ei mikään uskon suunta tai kirkkokunta tai herätysliike. Niin kuin täällä tosiaan Pietari saarnasi Korinuksen korissa ja sanoi näin Jeesuksesta, että hänestä kaikki profeetat todistavat, että jokainen, joka uskoo häneen, saa synnit anteeksi hänen nimensä kautta. Ja sitten toinen kohta on täällä, kun oli siellä vanginvartija, oli siellä kun veljet joutui vankilaan, niin täällä sanotaan näin, kun hän kysyi, että mitä minun pitää tehdä, että pelastuisin. Niin apostolien tekojen 16. luku 31, he vastasivat, usko Herraan Jeesukseen, niin pelastut sinä ja sinun perhekuntasi. Että tämä on hyvin tärkeää näissä, kun kysellään, että mikä on oikeaa, niin usko Jeesukseen ainoastaan pelastaa. Joo. Ja tämä on noussut mulla jotenkin voimakkaasti mieleen, kun ihan Venäjän reissun kautta, kun Johanneksen evankeliumi 7. luku ja 38 kääntää tässä käännöksessä väärin tämä yhden. Tämä kuuluu meillä näin tässä käännöksessä. Joka uskoo minuun, hänen sisimmästä on, niin kuin Raamattu sanoi, juokseva elävän veden virta. Ja Raamattu kansalle kääntää tämä oikein, ja näin se pitää olla, että joka uskoo minuun, niin kuin Raamattu sanoo, hänen sisimmästään on juokseva elävän veden virta. Niin tuli semmoinen konkreettinen tilanne, ihan niin kuin juutalaisillekin Jeesus sanoi, että ellette usko minua siksi, joka minä olen, että kuulette syntejä. Ja Karjalassa niin yksi vanha mummo siellä, kun oli teki kuolemaan, niin poika pyysi sinne rukoilemaan. Ja me kysyttiin siltä mummulta, että onko mummu uskossa, niin mummo sanoi, että on hän uskossa. Jeesus on niin kuin pieni vauva tässä minun kainalossa. Elikkä tämä on erittäin tärkeää just, että jokainen, joka uskoo Jeesukseen, niin kuin Raamattu sanoo, niin hänen sisimmästä on juokseva elävä vedenvirta. Eli ei jokainen uskollaan tule vanhurskaaksi, vaan ainoastaan sillä uskolla, mikä on Raamattuun kirjoitettu Jeesuksesta. Kyllä. Niin muslimitkin pitää Jeesusta profeettana ja
niin kuin juutalaiset. Mutta se ei pelasta. Eli että usko minä on siksi, joka minä olen, te kuolette synteen. Juuri, tämä on semmoinen ongelmatilanne, että ihminen voi kuvitella, että kun hän vaan uskoo jollakin tavalla, niin se pelastaa. Se on virheellinen. Joo. Ja semmoinen, joku jopa sanoi kerran, ja varmaan tekin olette kuullut, että jokainen tulee uskollaan autuaaksi. Eli uskoo mihin tahansa, niin ihminen sitä kautta pelastuu. Ja tuolta eräs pastori sanoi kerran näin, että kun joku väitti näin, että siellä on semmoinen sana, että jokainen tulee uskollaan autuaaksi. Että mistä se kirjasta se löytyy Raamatusta? Joo. Kyllä se sieltä löytyy, että se on Luulojen kirjan ensimmäinen luku ja ensimmäinen jae. Sitä käyttää aika lailla. Joo, että millä tavalla vaan uskoo, niin kunhan vaan jotenkin uskoo. Joo, niin. Joo. Siinä mielessä niin, tämä porttihan on tosi ahdas, että ei me voi sillä lailla suvaita, että jokainen jollain tavalla uskoo. Niin kyllä Jeesus on ainoa portti, ainoa tie ja ainoa nimi, missä pelastetaan. Kyllä. Tämä mun mielestä hyvä tämä Paavolin kirja Efesolaisille ensimmäinen luku ja 13 eteenpäin, kun sanoo näin, että hänessä, eli Jeesuksessa, on teihinkin, sitten kuin olitte kuulleet totuuden sanan, pelastuksenne evankeliumin, uskoviksi tultuanne, pantu luvatun pyhän hengen sinetti. Mm. Sen, joka on meidän perintömme vakuutena, hänen omaisuutensa lunastamiseksi, hänen kirkkautensa kiitokseksi. Eli kuulu mihin kirkkokuntaan tai seurakuntaan tahansa, jos on tämä sinetti, on Jeesuksen oma, ja kun Jeesus tulee hakemaan omassa kotaan, niin lähtee. Mutta mistä seurakunnasta, vaikka kuuluisikin jonkin seurakunta, jos ei ole sinettiä, niin jää tämän. Eli tämä on siinä mielessä sellainen vastuu niin kuin jokaiselle henkilökohtaisesti omasta suhteestaan Jumalaan. Ja niin kuin Raamattu sanoi, että kun hän tulee, hän tuntee omansa. Hän tuntee omansa. Kun sä puhut tästä, niin tämä nimi, minä olen. Joo. Tällä kertaa, kun luit siitä paikasta tämän, niin sehän tarkoittaa sitä, että ellette usko minua, joka minä olen, niin kuin Jeesus sanoo. Joo. Niin sehän tarkoittaa nimenomaan, että tämä persona, joka oli siellä palavassa pensaa, sanoo nimeksensä minä olen. Joo. Ja nyt kun Jeesus sanoi olevansa ylipapin edessä tämä persona, mitä tapahtui? Ylipappi repäisi vaatteensa. Joo. Ja että mitä me enää todistajia tarvitsemme. Joo. Ja nyt tämä Nasaretin puuseppä sanoo olevansa Jumala. Joo. Kyllä. Jumaluuden toinen persona. Joo, kyllä. Ja tämähän on, niin kuin Raamatussa näkyy monessa kohtaa, että kukaan ei ole koskaan isää nähnyt ihminen. Joo. Eli aina siellä Moosekselle ja kaikille näille, aina on ollut Jeesus, mikä on IVHV, joo, mistä sanotaan. Eli sanotaan Timoteus kirjassa, että vasta sitten, kun me kirkastetussa ruumissa ollaan, me nähdään isä Paavolta. Eli tämä on, joo, me tämä on henki, Jeesus on Jumalan. Niin. Me ei kukaan jäisi henkiin, me nähdään. Joo, että me on niin Jeesus on... Mooses sai vähän Jumalaa niin selkäpuolelta katsella siellä, kun Jumala laittoi hänet sinne kallionrotkoon ja käveli oissa. Ja sai kokea sen Jumalan läsnäolon kuitenkin siihen. Näin mä ymmärrän. Simpsonin isä Maanoa näki, täytyy siis nähdä Jeesuksen, koska ihmettely itsekin, että jäi henki. Minä olen nähnyt Jumalan ja jäänyt henki. Eli siinä oli ylös nousemus, kun sitten niin esikuvallisena. Kyllä. Joo, ja siinä sitten kysyttiin, että mikä on hänen nimensä. Että miksi kysyt hänen nimeään tai minun nimeään, se on ihmeellinen. Eli ihmeellinen neuvonantaja. Joo, se on. Jumalallahan, Jumalan nimien merkitys on aivan valtava kirjo. Joo, kyllä. Siinäkin olisi mielenkiintoinen aihe ottaa ne hebrealaisittain ja sitten suomentaa niitä nimien merkitystä. Joo. Jostakin artikkelista luin, että joku kauan elänyt rappi, joka ilmeisesti ei uskonut Jeesukseen, oli sanonut, että tässä JHV:n nimessäkin on monikko. Joo. Siis kirjoittanut aikoja sitten. Joo. Tuota mä en ole koskaan kuullut, mutta Elohim nimessähän tietenkin on kyllä. Kyllä. Niinhän siellä jo alkulehdellä, että tulkaa tehkäämme ihminen kuvaksemme kaltaiseksemme. Eli siinä on isä, poika ja pyhä henki. Meillä on täysin mahdottomuus vasta niin kuin järjellä tajuta, että on isä, poika ja pyhä henki. Sitten sanotaan, että nämä on yksi. Niin, kyllä se mun mielestä tästä Jumalan kuvasta tulee hyvin, hyvin selkeästi esille tämä Jumalan kolminaisuus. Siis meissä ihmisissä. Ihan se on, henki, sielu ja keho, ja se on ihminen. Joo. Ja kaikki nämä elementit löytyy. Kyllä. Se on niin kuin Johanneksen evankeliumissa on ensimmäinen luku ja 18 sanoo näin, että ei kukaan ole Jumalaa milloinkaan nähnyt. Ainokainen poika, joka on isän helmassa, on hänet ilmoittanut. Että kun sanotaan, että Jeesus on välimiehenä ollut, niin se on ollut aina välimiehenä isän ja ihmisten välillä.
Ja nyt tuota, niin sitten sanotaan Timoteuskirjassa, ensimmäinen Timoteuskirje, toinen luku, kun se oli siinä, niin että niin yksi on välimies Jumalan ja ihmisten välillä, ihminen Jeesus Kristus. Joo, kyllä. Sitten kun me nähdään isäkin, niin siinä on välimies Jeesus Kristus, että ne on ihmeellisiä asioita. Mehän ei voisi pelastua, jos meillä pyhä henki ei olisi antanut sitä uskoa, jonka pyhä henki on antanut, että Jeesus on lihaksi tullut. Tämä oli niin merkillinen paikka. Mä en tiedä sitä omaa uskon tapahtumaa, oliko se sitten mulla sen raamattua lukia, se on uudestaan synnyinkö minä ennen. Oliko mulla vaan sitten se sun tavallaan se tuntuks, kun mä menin esille sitten. Mä nimittäin uskoin sitä ennen selkeästi tämän, että Jeesus on lihaksi tullut. Ehkä se olisiko mun tarvinnut vaan todistaa uskon. Niin justi. Mun piti mennä sen kaavaan mukaan, että piti mennä esille. Aina se vahvisti sitten. Että joo, et sulla oli sydämen uskon, että se tuli niinku suun tunnustus, niin, sitä, jota menet esille. Niin, kyllähän se usko on niin henkilökohtainen ja se kirvoitus on myöskin henkilökohtainen. Nyt sitten, että mikä uskon suunta, niin tottahan jokaisella pitää olla koti. Ja on erilaisia koteja sitten, mutta jos se koti perustuu Jumalan sanan raamatun perustukselle, niin silloin se on, että nämä perusasiat on kondiksessa. Kyllä. Onko sitten jotakin sellaisia muotoja järjestäytymisessä, että jossakin silloin ei suurta merkitystä. Lähtökohta on just tämä näin, että kun Jeesus otetaan henkilökohtaisesti vastaan, niin uudesti syntyy ja päästään niin Kristus tielle. Mutta sitten se kasvuprosessi, niin siinä on hyvä, että uskovien yhteys ilman muuta ja Raamatun mukaan mennä eteenpäin. Erittäin tärkeää, niin kuin lukee Paavalin kirjeitä, niin paikallisseurakunta on aivan niin kuin keskiössä siinä, missä ihminen kasvaa ja menee uskossa eteenpäin ja säilyy uskossa. Niin, kyllä. Ja sitten opetus on äärettömän tärkeä niin kuin sillä kohtaa, että joku, varsinkin evankelistat voivat luvata, että kun sä annat elämässä Jeesukselle, niin kaikki selkeää. Mutta kun tämä elämä joka tapauksessa on sitä, niin kuin Raamatussa sanotaan Paavali, kun se kirjoittaa, että monen ahdistuksen kautta teidän pitää mennä. Ja kun nämä kärsimykset myöskin sitten, kun ne oikealla tavalla meidän elämässä niin kuin tulee, ettei ne katkeroidaan meitä katkeraksi, niin ne kasvattaa meitä. Ne panee meidät rukoilemaan, huutamaan avuksi Herran nimeä. Ja silloin, että jos ei Jumala muuten saa meidän ääntä kuuluviin, niin annetaan vähän kärsimystä. Niin alkaa hehkutus taivaaseen päin. Nöyryyttä tuloa. Niin, me olemme niin sellaisia ihmisiä kuitenkin, että se välinpitämättömyys hyvin äkkiä tulee, että on tavallaan se vapaus, on yllykkeeksi lihalle, niin kuin Raamattu sanoo. Ja sitten se alkaa vaimenemaan se Jumalan elämä. Ja sen tähden Herra joutuu taas antamaan kärsimystä. Nyt jos joku siellä on kovissa kärsimyksissä, niin kuin varmasti on katselijoidenkin joukossa, niin älä menetä toivoa. Jumala tekee työtä. Niin kuin Ristivoitto-lehdessä oli kerran tällainen otsake, että sinun asiasi käsitellään jo. Että oli turvallisella mielellä. Tämä oli niin kuin siinä se ajatus. Ja tuo on myös hyvä muistaa, mitä roomalaiskirjassa Paavali kirjoittaa, että kaikki yhdessä vaikuttaa niiden parhaaksi, jotka Jumalan rakastavat. Että tietenkin se, että miten me sitten suhtaudumme näihin koetuksiin ja kärsimyksiin, niin se riippuu, että kuinka paljon se sitten kasvattaa meitä. Joo, ja kyllä jos Raamattua luetaan, niin luetaan esimerkiksi Daavidin elämää ja psalmeja ja rukouksia, niin kyllähän siinä oli monenlaisia tunnetiloja. Kyllä löytyy laidasta laitaan. Kyllä. Esimerkiksi 119 psalmin on yksi nyt ihan viimeinen jae, kun sanotaan, että minä olen eksyksissä kuin kadonnut lammas. Etsi palvelijaasi. Hän sanoi Herralle, että mä en tiedä, että minkä päin nyt pitää mennä. Ja mikä on ratkaisu näihin ongelmiin. Kyllä. Kun näitä vanhaliiton ihmisiä, kun niitä kertomuksia lukuu, niin ihan selkeästi on nähtävillä monen kohdalla. Oikein sellainen läpileikkaus, että sitten kun Israelin valtakunta, se meni hyvin, sodat loppuu, silloin tuli ongelmia kuninkoillekin. Silloin kun se oli kova kahina meneellänsä, niin ei oikeastaan mitään ongelmia. Vähän meille se on niin kuin, me emme käy nyt näitä lihansotia. Ei meidän tarvitse ottaa sitä rynnäkkökivääriä käynyt käteen ollenkaan. Niin jos meillä näitä taisteluja ei olisi. Herran näköjään sallii niitä meitä. Kyllä. Niin se meitä nimenomaan nöyryyttää. Ja meiltä niin kuin sanoit äsken, meillä alkaa olla asiaa valtaistuimia. Ja siellä sitten ne totiset rukoilijat tehdään. Niin on. Näissä taisteluissa. Ja niin kuin Jeesus sanoi, että hän on samalla tavalla
niin kuin ollut kiusattu niin kuin mekin, niin, niin hän voi kiusattu ja auttaa. Kyllä. Ja sitten Paavali, kun siellä sanoi, että tota niin, niin, kun me voidaan sitten sillä lohdutuksella, jolla Herra on meitä lohduttanut, joo, lohduttaa muita. Kyllä. Ja se tarkoittaa se, että meillä on kärsimys, meillä on ahdistus, taistelu, Jumala antaa meille lohdutuksen tavalla taikka toisella, niin sitten kun me päästään, niin sitten me saadaan toisille tarjota sitä, että kuule, Herra auttaa sua. Kyllä. Mutta otan nyt tähän tällaisen vähän remonstroin tällaisen esimerkin, että se on tietysti eri asia, jos joku tulee rukoiltavaksi, että no joo, kyllä kuule, Herra auttaa sua ja taputetaan olkapäälle. Se ei ole välttämättä nyt ihan niin kuin oikein, vaan mennä sen, jos sä itse oot kokenut elämän tuskaa ja ahdistusta. Sä osaat tunnetasolla mennä sen ihmisen äärelle. Niin kuin mä sanoin joskus, että ei ihmisen sisäiseen puutarhaan tulla savisaappailla, vaan pitää olla kuuntelevat korvat ja ymmärtävä sydän. Kyllä. Tämä on tuonut mieleen mulla sen, että Kristus, kun sanotaan roomalaiskirjeen 8. luku, että jolla ei ole Kristuksen henkeä, se ei ole enää omassa. Ja nyt pyhä henki on Kristuksen henki myös, niin kuin Jumalan henki. Niin tämä tuntemus justiin, kun tässä sanotaan hebrealaiskirje 5. luku ja 7. näin, Jeesuksesta. Ja lihansa päivinä hän väkevällä huudolla ja kyynelillä uhrasi rukouksia ja anomuksia sille, joka voi hänet kuolemasta pelastaa. Ja hänen rukouksensa kuultiin hänen Jumalan pelkonsa tähden. Ja niin hän, vaikka oli poika, oppi siitä, mitä hän kärsi, kuuliaisuuden. Ja ajatellaan, että Kristuksen henki, pyhä henki, Jumalan henki, niin tänä päivänä niin ymmärtää kärsivää ihmistä ja on lähellä. Tämä on todella syvällinen tilanne. Pyhä henki tajuaa. Joo. Ja kysyt, jos me ollaan. No me ollaan tässä, että mikä uskon suunta pelastaa. Tai mikä usko pelastaa, se on paremminkin näin. Joo. Kun on niin paljon eri uskon suuntia. Joo, se on tosiaan usko Jeesukseen, niin ainoastaan pelastaa. Niin, joo, niin, usko Herran niin. Jeesukseen. Kyllä. Joo, kyllä. Ja sitten eri suuntia löytyy, eri hengellisiä koteja löytyy. Nyt on historian aikana tullut, jostakin painotuseroista on tullut sitten, mutta siellä missä totisella mielellä perusasioita julistetaan ihmisen niin kuin parannuksen teosta ja uskon vastaanottamisesta ja vielä uskovien kasteestakin. Joo. Se on tärkeä asia, ei sitä voi niin kuin ohittaa ollenkaan. Koska ympäri maailmaa, kun ihmiset tulee uskoon, niin kyllä ne pääsääntöisesti kastetaan upottamalla Jeesukseen Kristukseen, Isän pojana pyöleinen nimeen. Ja oikeastaan näitä uskon suuntia on syntynyt sillä, kun näitä herätysten historiaa, kun sellaisenkin kirjojakin on olemassa. Ja joku raamatullinen asia on avautunut. Joo. Ja sen ympärille on muodostunut uskon suunta. Niitä on vaan tullut eri asioita ja taas tullut uusia. Joo, näinhän se on. Se on ryhmittynyt sitten siihen. Ja kyllä. No se on aika kaksi esimerkkiä kertoa. Baptismihan tuli siitä, kun ne tämän uskovien kasteen voimakkaasti toi esille ja sitä painotti. Ja sitten helluntai tuli siitä, kun pyhällä hengellä täyttyi ihmiset. Niin nehän ei välttämättä olisi tarvinnut helluntai-liikettä syntyä ollenkaan, jos olevassa olevat kirkkokunnat ja uskonnot olivat ottaneet sen vastaan. Mutta kun jopa erotettiin seurakunnasta, kun joku puhui kielellä, että se on väärin. Joo, kyllä. Jonkun verran tietysti otti vaan, mutta ainakaan ehkä sitten se johtajatasolla siellä ei otettu, niin ei muuta kuin pois. Kyllä Venäjällä ainakin on mennyt seurakuntia kahtia, näin mä ymmärtänyt. Baptistia. Niin baptistia niin kuin sen tähden, että ei ymmärretty sitä totuutta. Olihan tämä hieno, joka se nuori, takia enää niin nuori, jos se pienen aina, kun hieno on meitä niin kovaa tampuvietta, kun sitten minun huutoo. Kertohan tämä nainen, että Kalina varmaan oli, joo. Joo, nuorena tyttönä oli baptisti kotiin syntyi. Ja oli valtavasti varoitettu, että sitten kielille ei saa puhua koskaan, että se on niin kuin saatanasta. No se on kuitenkin vaivannut tämä asia, muistaakseni se oli alle 20 vielä sitten. Että hän valtavasti rukoili. Ja meni helluntailla tämän kokouksen, että jos tämä sitten on sitä pahaa, että hän ei saa mihinään tapauksessa tulla mitään. No se oli mennyt rukoiltavaksi kuitenkin. Oli väkevästi täyttynyt pyhällä hengellä. Joo. Mä uusin kieli. No niin. Ei mitään muuta kuin pois baptisen seurakunnasta. Joo. Nämä on ikäviä asioita. Joo. Vihollinen pääsee niin kuin Mutta on hyvä nyt todeta se, että nekin kirkkokunnat, jotka vastusti sitä, niin on nyt ymmärtäneet. Ja eri vapaissa suunnissa pyhän hengen toiminta on ihan toiminnassa. Ja myöskin tuossa luterilaisella puolella niin
on paljon hengellä täytetty ja uskon. Niin kuin maa Suomessa. Suomessa, joo. Joo, mutta kyllä. Sitten mennäänkin Venäjälle tai ainakin joitakin baptistimallia Amerikassakin ei hyväksytä. Ei hyväksytä, joo, totta. Joo, se on niin kuin hyvä, että me ymmärretään, että sisari ja veli ja Kristuksen, niitä on joka seurakunnassa. Joo. Ihan varmasti, eli, joo. Niin kasvuprosessi on sitten eri, että missä vaiheessa joo, mennään, kyllä, niin kuin kyllä. Sanotaan joo. Siellä Raamatussa. Joo, eli mikä mikä usko... missäkin on menossa, niin kuitenkin kuvaan samaa tietä vaellettaisiin, niin se on erittäin joo. Tärkeää. Eli mikä usko pelastaa, niin se on usko Jeesukseen, Kristukseen joo, ja uudesti syntyminen siinä, joo, siinä uskossa, ettei vaan se, että uskoo Jumalaan ja uskoo. Mulla oli yksi sellainen tilanne kerran. Mä voisin ymmärtää, että tämä vanha ihminen oli uskossa kyllä. Sillä tavalla uskoi Jumalaan totta kai. Ja sitten rukoili taivaan isää. Siinä kun me oltiin yhdessä rukouksessa. Mä saattoi rukoille Jeesusta. Joo. Ja sitten kun tuli vuoden päästä, mä menin joululehtiä myymään, niin sitten oli jo tämä Jeesus-nimi siinä rukouksessa. Että sitten se tulee niin kuin sen nimen kautta nimenomaan. Joo. Että näin. Joo, tämä on hyvä kysymys. Joo. Varmaan moni on mietityttänyt just tämä asia. Kyllä. Niin. Joo. Kyllä. Ja hengellinen koti on kuitenkin tärkeä. Kyllä. Jos meinaa täydellisen löytää, niin siinä kyllä saa etsiä pitkää. Kyllä. Se ihminen on, niin kuin muistaakseni Pekka Simo jokin jossain laulussa sanoo, että ne tuovat muistot mukanaan sieltä ja keskeneräisenä tullaan sinne, niin että täytyy ihmetellä, että seurakunnat niinkin yhtenäisiä on, koska ihmiset on niin erilaisissa. Joo. Onhan siellä ainakin tarina, mä en tiedä, onko se tapahtunut oikein, että kun joku etsi sitä täydellistä seurakuntaa ja aina sitten kun ei sitä löytynyt, niin se meni seuraavaan ja sai sitten semmoisen neuvon, että jos löydät semmoisen täydellisen seurakunnan, niin älä liity sinne, sitten se ei enää ole täydellinen, kun sinä olet siellä. Voi olla tämmöinen juttu vaan, mutta niin, aika opettava juttu. Tottakin on. Ja siinähän jossainkin ohjelmassa varmasti olisi hyvä ottaa yleensä tämä, ennen ohjelmaa jotakin ajatuksia heitettiinkin sitä, niin anteeksi antamus. Mitä se tarkoittaa? Kun Jeesus sanoo siinä Isä meidän rukouksesta, anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin annamme anteeksi niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Eli se on yhtenäisyyden ja yhteyden kannalta äärettömän tärkeä. Ennen kaikkea henkilökohtaisesti itselle. Kyllä. Ja sitten se säteilee siihen yhteisöön. Mutta mennäänkö eteenpäin? Mennään eteenpäin. Tässä on tämmöinen mielenkiintoinen kysymys, mikä on oman tunnon ääni? Miten sen voi tietää? Ja täytyy myöntää, että kun mä tuota asiaa mietin, niin harvemmin puhutaan tästä. Raamattu puhuu kyllä omasta tunnosta. Mutta nyt mä heitän teille kysymyksen niin kun jokainen saa vastata siihen, että onko oman tunnon ääni Jumalan ääni? Se on ja ei. Joo. Jos on Jumalan sanalla ohjelmoitu, pyhähenki vaikuttaa, niin silloin se on, mutta sitten kun se ei ole sitä, niin silloin se ei ole. Eikä niin. Täydellinen varmaan koskaan. Ei täydellinen tietenkään koskaan. Tuohon vähän sivuan kysymystä, mutta tästä omasta tunnosta, niin tämä on erittäin tärkeää, niin kuin Timoteus-kirjassa Paavali sanoo täällä ensimmäinen luku, jakeet 19 ja 20 näin, tämä luo jakeesta 18. Tämän käskyn minä annan sinun toimitettavaksesi, poikani Timoteus, aikaisempien sinusta lausuttujen ennustusten mukaisesti, että niiden nojalla taistelisit jalon taistelut säilyttäen uskon ja hyvän oman tunnon, jonka eräät ovat hyljänneet ja uskossaan haaksirikkoon joutuneet. Eli niin, tämä on tärkeä kysymys, vaikka vaikea kysymys toisaalta, että oman tunnon puhtaus, koska niin, ihmiset ollaan niin erilaisia. Ja Risto, joka on sieluhoitajana toiminut paljon, niin varmaan kokenut, että toisella on yliherkkä oma tunto ja se rasittaa turhankin takia ja voi vie laajalle ja tällaista. Ja toisella taas on kuin kumina. Nauha, että sillä on mikään joa. Ja Raamattu puhuu sitten myös tästä turrasta omasta tunnosta. Tämä on siinä myös tärkeä kysymys kyllä pohtia ihan. No pohditaan sitä hetken. Täydellinen se ei ole kellään. Niin. Se on sellainen, omatuntohan se on ensin hyvinkin tarkka. Mutta jos ihminen alkaa hyväksyä jotakin, mistä omatunto varoittaa, Jumalan ääni varoittaa, niin alkaa niin kuin pikkuhiljaa
sallii enemmän ja enemmän sellaista, mikä on väärin, ja hetken päästä tuolta sitten mikään ei ole enää väärin. Mä oon tähän omihin muistiinpanoihin kirjoittanut näin, että omatunto ei ole absoluuttisesti Jumalan ääni, mutta Jumala voi puhua ja myös puhuu omassa tunnossa. Ja täällä on pitkä rivi näitä Raamatun kohtia, jossa tähän Daavidin elämästä, kun se meni, oli siellä luolassa ja leikkasi sitten Saulin viitasta pienen kappaleen. Niin sanotaan, mutta sen jälkeen Daavidin omatunto soimasi häntä siitä, että hän oli leikannut Saulin viitasta pienen kappaleen, eli kuninkaan viitasta. Ja sitten oli toinen tilanne Daavidin elämässä, kun hän laski kansaa, että olisi saanut laskea. Ja sanotaan näin toisessa Samuelin kirjassa. Mutta Daavidin omatunto soimasi häntä sitten, kun hän oli laskenut kansan. Ja Daavid sanoi Herralle, minä olen tehnyt suuren synnin tehdessäni tämän, mutta anna nyt anteeksi palvelijasi rikos, sillä minä olen menetellyt ylen tyhmästi. Jos ei nyt mennä siihen, että mitä siinä todellisuudessa niin ajettiin takaa tuossa kohdassa, mutta apostolien teossa sanotaan, sen tähden minä myös ahkeroitsen, että minulla olisi aina loukkaamaton omatunto Jumalan ja ihmisten edessä. Joo. Kyllä omatunto on sellainen indikaattori, mittari, joka väreilee siellä, mutta sitten on, puhutaan poltin raudalla merkitystä omassa tunnosta. En tiedä, mennäänkö sitten johon tällaiseen psykopaattisen ihmisen elämään, että ei voi tehdä murhaa eikä tunnu yhtään miltään. Niin kuin kärpäsen tappaa sen. Eli siinä ei niin kuin värähdä enää sitten yhtään mikään, se on niin kuin tunteeton. Näin kun on maailmasta pelastunut niin kuin minäkin vajaa 30-vuotiaana, niin meillä on kuitenkin tällainen uskonnollisuus Suomessa ollut. On puhuttu Jumalan sanaa, vaikka se olisi ihmistä uskoon saattanutkaan. Niin kyllä se on vaikuttanut jotain meissä kuitenkin, sellaista niin kuin hyvää jotakin tähän omantunnon alueeseen. Kyllä, varmaan. Jotta ei minä tapauksessa normaali ihminen ei näin niin kuin sanota joku murhaa ja tappaa, se kyllä ei mitään. Mutta sitten kun uskoon pääsin, niin se suuri ero tuli. Valtavan suuri ero tuli nimenomaan omantunnon ääneen, vaikka se täydellisesti tullutkoon. Se mä oon huomannut heti ensimmäisenä viikkoona oikein, että ja näin sanoisin, että niin kun uskoon elämään kun edetään, ja just siinä se sanokin, että jos mennään, tai Erkki sanoo, vaikka uskomallakin ruvetaan menemään niin kuin johonkin, että ruvetaan hyväksepänä ruvetaan kaikkia syntiä ja pahaa, niin aina vaan heikkenee se oman tunnon. Joo, näin. Siitä ei pääse mihinkään. Niin, että kyllä se niin kuin, kun se saa olla Jumalan sanalla ohjelmoitunut ja pyhä henki vaikuttaa, niin silloin Jumalan sana tulee, jos me lähdetään väärille raiteille, että ollaan menossa, niin mulla ainakin voi tulla yhtäkkiä vaan jostakin joku raamatun paikka, joka niin kuin valaa sen asioon. Mä voin yhden tällaisen, se ei ole kovin kaunis asia ollenkaan, mutta mä olin mettäkoneyrittäjä 90-luvulla ja Risto tietää, että mä olin siinä tosi ahtaalla, niin kuin aikaa ei jäänyt yhtään enää mitään. Yhdeltä Lapuan silloista sahaa niin ruokiin motolla, siis tämä kun ottaa puun pystystä. Raamatulkuaikaa ei tahtonut jäädä ja sitten mua vähän pisti vihaksi, kun joku sanoi, että sulla on aikaa rukoilla siellä. Siinä ei ollut yhtään. Koko ajan vahdattavasta tietokone, että mitä se tekee ja minkä pituisia tukka, onko lahoja, onko vääriä. Kaikki aika meni siihen ja pitkää päivää, niin kyllä mä heikennyin siinä pahasti sitten niin kuin hengellisesti. No, televisiosalan ohjelmassa oli joku tällainen, johon valittiin pari ulkomaille. Muista mikä sen ohjelman nimi silloin sitten oli. Mä katsoin sen ja mä niin kuin tiesin, kun mä alkaisin katsomaan, että tämä ei ole kyllä oikein, mutta mä katsoin kuitenkin. Ja mä katsoin sen toisen kerran. Mä katsoin sen kolmantena lauantaina. Ja sitten mä nauroin siinä mukana jo. Vaikka se oli siis tällainen ohjelma, että vieras toisellensa tuntematon mies on aina lähdetään, joka voittaa se jonkun kilpailun, lähdetään samaan hotelliin ulkomaille. Kolmannella kerralla mä nauroin siinä jo. No, sitten oli sellainen tilanne, se oli ihan herran johdatus. Kone oli isossa kyrössä, häijys kivikossa. Se mennäisi katketa keskeltä. Se lähti sen, kun se kiertoni vielä siellä väikeä. Se oli näitä 9-20 milin pulttialla takana, se oikein klonksahti jo, ja mä sain jotenkin sen plaanin tuotua. Mulla oli sovittu pyhän aamuksi sitten, koska se piti saada kuntoon maanantaiksi, ei siinä auttanut. Toinen mies tuli sieltä hitsauskoneiden kanssa pakettiautolle, mä menin täältä sitten sinne, ja muista kun Kyrös, ei kun Ylistaras oli sellainen tilanne, oliko se siltaremonti vai mikä se oli, niin piti kertaa sen keskuston kautta. Ja kaikki symbolit oli oikein. Kun mä käännyin sinne
Ylistarvoon se oli nimittäin jostakin syystä katuvalot ei pallon, se oli täysin pimiä. Joo. Siinä hetkessä, kun mä käännyin sinne, mulla oli mielessä vaan koko ajan. Mä en mitään ajatellut sitä ohjelmaa enää, vaan kuinka sen saadaan. Pitääkö siihen leikata sen runkoon isoon palon auki, että päästään sen sisälle vai mitä tehdään. Siihen tuli Jumalan sana saarnaajan kirjassa. En kieltänyt silmiltäni mitään, mitä ne pyysivät. Mä tiesin heti, mitä se on. Mä kuulkaa huurin kiitosta Herralle siellä yksisellä pairon, muuten lyhyt pairo sinulla. Huurin kiitosta Herralle, sanotaan sen koko välin, kun mä menin tänne Ylistaron keskustan läpi, joku oli pimeydessä. Mutta mun sydämeen tuli valo. Mä tein päätöksen, että kuule Herra, minä uskon tämän sanan. Sinä annoit tämän. Ja sitten kun seuraava lauantai tuli, mä en muistanut sitä ohjelmaa ollenkaan. Se meni ohi. Ja että tällä tavalla, näin jos ollaan menossa tällaiseen, katokaapu veljet, jos mä en olisi lukenut Raamattua, mistä olisi ottanut pyhä henkisen niin sanan? Sanoppa se. Mä vähän nettiä selasin ja mä löysin Tapio Puolimatkan artikkelista, mitä hän on kirjoittanut omasta tunnosta. Ja mä luen sen tässä. Omatunto voi kolkuttaa ja ahdistaa. Se voi olla puhdas tai turmeltunut. Ihminen voi olla omantunnon tuskissa, kokea omantunnon pistoksen. Ihmisellä voi olla huono tai hyvä omatunto. Omatunto voi olla herkkä tai paatunut, tarkka tai suurpiinteinen. Omatunto voi varoittaa, tuomita, syyttää. Tai omatunto voi olla rauhallinen ja hyväksyvä. Ihminen voi kysyä neuvoa omalta tunnoltaan. Ja omatunto voi olla myöskin heikko, mutta sanoo senkin, että siellä puhuttiin lihan syömisestä, niin ei mennä siihen sen enempää, mutta siellä puhutaan heikosta omasta tunnosta. Mä oon tullut siihen tulokseen, että mitenkä omatunto kehittyy, niin kyllä siihen vaikuttaa lapsuus ja kasvualusta. Millä tavalla se kehittyy se omatunto, niin kuin, että sitten kun mennään sinne niin kuin sellaiselle puolelle, että se on oikein niin kuin tiheä, että mä voisin verrata sen seulaan, että kaikki pienetkin asiat jää pomppimaan siihen. Ja siellähän kehotetaan, oliko se nyt hebrealaiskirjeessä, joo oli 12 luku, pankaa pois kaikki mikä painaa ja synti, joka niin helposti kietoo. Että nyt puhutaan painosta, oman tunnon painosta. Ja sielunviljelijä voi syyttää kaikenlaista asioista. Elämä tulee niin ahtaaksi, että siinä ei ole niin kuin tiedetä, mihinkä päin lähtisi. Se on todella raskas olotila. Eli pitää aina ymmärtää se, että ihmisen elämä voi olla tällaista, että se olla niin ahdasta. Mä oon tähän kirjoittanut, että mistä erottaa lakihenkisyyden, psyykkisen sairauden ja yliherkän oman tunnon. Eli se yliherkkä omatunto, kun se alkaa oikein piinaamaan ihmistä, niin se alkaa vaikuttamaan sen mielenterveyden puolelle. Eli kaikki asiat ja epäilykset tulee, sinne tulee fobiat, peletään kaikenlaisia asioita ja on epävarmuutta. Ja nekin rakennetaan ihmiseen hyvin pitkältä siellä, kun perusturvallisuutta ihmiseen luodaan ihan siellä lapsena. Että se on äärettömän, mä sanon, että se on paljon enemmän kuin lottovoitto. Jos ihmisen perusturvallisuus on tullut sellaiseksi niin, että se on hyvä. Eli sitten jos on sellainen, että ei susta mihinkään ole kasvatus ja ihminen uskoo sen valheen, niin se on hyvin vaikea. Voin lainata varmasti tällaisen, koska se oli ihan netissä, se oli varmaan anonyyminen, että sillä oli nimeä, eikä sillä ole mitään merkitystä. Mutta tämä on ihan totta, mitä tämä henkilö kirjoittaa. Se kirjoittaa näin. Kirjoitan aiheesta, josta minä ja muut kaltaisin eivät luultavasti mielellään puhu muille. Tämä oli uskovainen ihminen. Ajattelen, että se voi toimia vertaustukena niille, joita samanlaiset ahdistukset piinaavat. Minua vaivaa erityisen herkkä omatunto. Nyt tämän puhutaan myöskin yliherkistä ihmisistä ihan tässä maailman akselillakin.
Ongelma ilmenee muun muassa siten, että tunnen tarvetta ripittäytyä sellaisista asioista, jotka eivät yleensä vaivaa ihmisiä. Kun tällainen ahdistus on voimakas, tunnen olevani kierteessä. Jokin asia piinaa mieltäni, koen niin, että jos saan tuon asian puutuksi pois, tilalle laukeaa jokin toinen. Eli se ne ei ollenkaan pääse siitä toimintatavasta vapauteen. Se aina vaan ahdistaa. Ja sama tuntuu jatkuvan loputtomasti. Vapauden tunne on tavoittamattomissa. Uskon edellä kuvatuun liittyvän eräänlaiseen pakko-oireyhtymään. No sitten mennään tälle mielenterveyspuolelle kyllä jo, joka ilmenee minulle myös pakonomaisena tarkasteluna. Lähtiessä kotoa tunne voimakasta tarvetta varmistaa, että levy ei ole jäänyt päälle eikä hana vuotamaan. Onko tuttua? No. Okei. Okay. Näiden tarkastaminen on normaalia, mutta muuttuu silloin ongelmaksi, kun samat asiat joutuu tarkistamaan uudelleen ja uudelleen. Eli ei usko siihen, että no tulikaan se. Eli siihen tulee epäilys. Joo. Ja sitten pitää mennä tarkistamaan se, että se johtuu epävarmuudesta, jostakin vaan se sinne on tullut ihmisen mieleen. Koen, että minulta puuttuu tuntuma asioiden mittasuhteisiin. Minua saattaa vaivata sellainen asia, jota muut eivät edes huomaa. Tässä puhutaan nimenomaan tällaista yliherkästä omasta tunnosta, joka ei ole kyllä helppo kantaa. Minulla on kaksi tahoa mielessäni. Toinen niistä ahdistuu jostakin asiasta ja samanaikaisesti toinen tietää ongelman mielettömyyden. On kummallista, että ahdistus tuntuu järkeä vahvemmalta. Vaikka kuinka järki sanoisi jotakin, mutta se ahdistuksen tunne on täällä. No puhutaanko siinä nyt edelleen omasta tunnosta vai jostakin muusta, mutta se on vaikea määritellä sitä omaa tuntoa, kun se on sisäinen asia, se on mieli. Yritän ajatella, että ahdistus on hyvä ystäväni, joka ilmoittaa minulle, että olen hyvin väsynyt, on aika levätä. Ja neuroottinen taipumus hävettää, siksi yritän toimia niin, että muut eivät huomaa tätä elämää hankaloittavaa ominaisuutta. Siinä nimenomaan tulee varmaan tällaisessa tarkastelussa ja joku voi huomata, että miten se noin käyttäytyy. Mutta se vaan ei pääse sitä millään yli. Vähän tulee tyypillisesti esille jossain puhtausfobiassa, että tämä nyt ehkä sivuaa vähän kauempaa sitä omaa tuntoa, mutta mun pitää pestä kädet. No ei kyllä, mun pitää pestä toisen kerran. Ja joku voi pestä kädet niin, että ne on ihan kuivat. Aina vaan pitää pestä käsiä. Eli kun tulee tällainen puhtausfobia. Ja sitten kysymys on turvallisuuden tunteesta. Minusta tuntuu, että jos en toimi ajatuksieni osoittamalla tavalla, tapahtuu jotakin kauheaa. Näin yritän ehkä saada elämääni hallintaani. Ja ymmärrän hyvin, että toimintani on minulle muille ihmisille täysin käsittämätöntä. Sitä voidaan perustella järjellä. Pakko meille ei usko järkeviä perusteluja. Tässä nimenomaan tällaisesta omasta tunnosta ja sieltä maailmasta, sitä pitäisi saada parantua. Ja Jumalan sanahan on siinä äärettömän vahva lääke, koska se on turvattomuuden ongelma. Että on se turva, että Herra, että mä annan sulle tämän asian, mä jätän tämän sulle, mä en ota sitä nyt. Että kun sitten nähdään niin kuin ja lähteä katsomaan, kuinka valtavan suuri Jumala on. Kun hän on koko maailman luonut ja hallitsee sitä niin tässä jatkuu vielä, että mieleen vaikuttava häiriö voi vaikuttaa myös uskon elämän alueella. Puhujat usein kertovat armon runsaudesta ja lisäävät, että uskovaisella on myös ripittäytymisen mahdollisuus erityisenä armoetuna. Ymmärrän puhujan viittavan tällä selkeään tilanteeseen, jossa joku tietty asia on hyvä hoitaa pois. Ja se on ihan totta. Silloin se paino pannaan pois vähän niin kuin se sun toppotakki sille, mutta ei mennä siihen se enempää. Minulle asia voi aiheuttaa sellaista ahdistusta, että puhuja ei tarkoita. Saatan pelätä, että ripittäytyminen aloittaa loputtoman kaivamisen ketjun. Haluan kuitenkin uskoa, että pelastus ei riipu ripittäytymisen täydellisyydestä. Eli tulee tällainen lainalainen omatunto. Että yrittää tavallaan, että onko mä nyt tarpeeksi hyvä kristitty. Ja alkaa penkomaan sitä sisäistä maailmaa. Ja siihen tarvitaan sitten niin kuin ennen kaikkea Jumalan armo saa hoitaa asioista. Tuossa kenen kanssa, olikohan Riston kanssa vai kenen kanssa mä juttelin tästä, että niin kuin Johanneksen kirjassa sanotaan tämä ensimmäinen luku ja 9, että jos me tunnustamme syntimme, on hän uskollinen ja vanhurskas niin, että hän antaa meille synnit anteeksi ja puhdistaa meidät kaikesta vääryydestä. Jos sanomme, että me olemme syntiä tehneet, niin me teemme hänet valhettelijaksi ja hänen sanansa ei ole meissä. Eli joskus itsellä on vaikeampi antaa anteeksi, ja varsinkin tämmöisen varmaan, jolla on tämmöinen omatunto, niin muille
helpompi julistaa, joo, se on saanut Jeesuksen nimessä, mutta itsellä antaa anteeksi. Joo, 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 ja siinä tuota, niin sitten jos on tällaisen niin kuin pankaa pois kaikki, mikä painaa, joo, ongelma, joo, niin se ei ripille eikä synnin tunnustamisella parani. Joo. Mä menin kerran omissa kivuissani, menin armeijassa ollessani niin Lapua vapaakirkkoon. Ja naisevankelista julistaa ihan täysin mun elämää tietämättä pätkääkään. Mä menin niin kuin kesken kaiken sinne, aukosove istui sinne. Se sanoo näin, jos sinä saatanan syytöksen perässä alkaa tekemään parannusta, sinä et koskaan saavuta Jumalan rauhaa. Jumalan pyhä henki ei koskaan ohjaa epätoivoon. Eli ymmärtää se, että siinä on niinku selkeämmät sävelet silloin, kun puhutaan todellista synnintunnosta, taikka sitten puhutaan sairaasta, yliherkästä omasta tunnosta ja lainalaisesta tilasta. Mä just ihmisen aikaan ja sanoin, että siellä nimenomaan vihollisen henkikin yhtyy tähän kyllä sitten yllättämään. Nimenomaan, joo, nimenomaan. Joo. No, mulla on silloin oikein hyvä esimerkki, eräs jo edesmennyt veli, hyvä uskovainen, niin hän kertoi siitä, että kun hän tuli uskoon, niin hän oli niin omatunto niin kipeänä, että hän koko ajan muisteli, mitä hän on tehnyt väärin ennen uskoon tuloa. Hän oli jopa, kun hän oli työssä, niin se oli pajentaskussa semmoinen pieni vihko ja kirjoitti aina sinne, tuli mieleen joku ennen uskoon tuloa tehty synti tai joku rikkomus. Sitten hän etsi niitä ihmisiä, joita vastaan hän oli rikkonut. Ja joitakin sai selvitettyä, mutta suuri osa jäi, kun ei pystynyt. Ja se oli aivan kauhea se tilanne, kun se omatunto syytti niistä asioista. Joo. No sitten miten hän pääsi vapauteen? Mä kerron senkin. Joo. Sitten hän kerran istuu rukouskokoukseen, menee ja taas raskaan lomana tuli. Vaikka kuinka paljon oli siinä vihkossa nimiä ja asioita, mitkä pitäisi selvittää, kun on tullut usko. No sitten hän istuu sinne ja tulee vieras sisar sinne. Tulee hänen taakse, hän istuu siellä penkissä, ennen kuin kokous alkaa. Tulee vieras sisään sinne ja laskee kätensä hänen ylle, että kuule veljeni, Jeesus täytti kaiken kolten. Se on täytetty. Ja nyt siihen loppu kuule kaikki vanhojen asioiden selvittely. Se on saanut kaiken anteeksi, kun Jeesus on sinun verellään puhdistanut. Se on ehkä juuri sellainen, että hän oli niin herkkä se omatunto jostakin syystä. Joo. Sellainen niin kuin yliherkkä on. Ja varmaan pyhä henki siinä auttoi just tässä, että se tuli niin kuin suli se sana siinä. Joo, kyllä. Ei se ole ollenkaan kaukaa haettu. Monella saattaa olla uskoon, kun usko on tullut, niin se rupeaa joku tässä painamaan. Ja siinä sitten mennäänkin niin kuin siihen lainalaiseen tilaan. Juuri. Mulla on hyvä esimerkki omasta elämästä, kun mä tulin ihan nuorena poikana uskoon. Ja ei mulla ollut synnin tuntoa silloin, kun mä elämäni Jeesukselle on antanut. Mä vaan rukoilin sitä, että Herra pelastaa mun. Ja uskon, että vaikka en siinä kokenut, että mitään olisi tapahtunut, niin uskon, että Herra otti vastaan kuitenkin. Ja sitten mua pääsi vaivaamaan se, että mä oon valehdellut opettajalle. Niin kuin oli, kun kysyt montako kertaa ristoilu, kun ne läksy. Pantiin vähän kertoimia siihen ja tämä rupesi painamaan. No nyt mä sitten kerron isälle vai äitille, kummalle mä sen kerron. Sanoin, että no kirjoita opettajalle, se oli mennyt jo muualle päin sitten asumaan. Mutta se oli hyvä neuvo, mutta se ei ollut oikea neuvo. Mitenkä niin? Se, että heidän olisi pitänyt sanoa mulle, että kuule, Jeesus on kantanut ristille, jos on se synnys. Sä oot saanut jo sen anteeksi. Ja sitten, jos sä haluat, niin sä voit sen kertoa, koska sillä on mitään sinänsä merkitystä. Eli tämä, että me uskomalla Jeesukseen, Kristukseen saadaan kaikki synnit anteeksi. Sitten kun pyhä henki rupeaa oikealla tavalla painamahan niin kuin tavallaan sitä, että jos on esimerkiksi tehnyt, että on varastanut naapurista köyden, niin mennä tunnustamaan se. Jos ei se auta, niin menee sitten tunnustamaan se, että sen köyden päässä oli lehmä. Niin kuin tällainen tarina. Noita on vähän leikkiä, mutta kuitenkin. Joo, että, mutta tässä on varmaan tehty aikanaan siinä, että siinä on ollut vääriä painotuksia. Joo, kyllä. Tässähän tämä hebrealaiskirje kohta tarkoittaa justiin tätä vapautusta, kun sanotaan näin, että kuinka paljon enemmän on Kristuksen veri, kun ensin puhutaan eläinuhrista ja sitten Kristuksen veristä. Kuinka paljon Kristuksen veri, hänet, joka ihan kaikki sen hengen kautta uhrasi itsensä viattomana Jumalalle, puhdistava meidän oman tuntomme kuolleista teosta palvelemaan elävää Jumalaa. Eli lähtökohtaan syntiselle niin on just tämä näin, että silloinhan se, jos tämä painotus on oikea, niin pääsee niin kuin tielle. Ja sitten mitä tulee siinä, niin ei niitä painotuksia ei saisi vaihtaa missään tapauksessa.
Ja tietenkin sitten, jos on joku asia, joka on helposti selvitettävissä ja hoidettavissa, totta kai se pitää hoitaa. Joo, ihan eri asia sitten, mutta tosiaan, että pääsee sisälle pelastukseen, kyllä. Niin sittenhän saa voimaa ja pyhäjänkin johdattaa ja auttaa. Ja silloin, kun pyhänkin terveesti niin kuin toimii Jumalan äänenä, niin se kyllä tietää. Mullakin on yksi tapa, mutta mä oikeastaan voi sen arkan luontoisuuden tähden sitä kertoa sen enempää. Kun sen verran kerrotaan, meni yksi mies sitä meidän kodin ohi, ja mä sille jotakin sanoin, sellaista mä hokasin, että ei hetkinen, että nyt toi ei ollut mulla oikea sana. Mä heti menin perään, että Eero, hei, pysähdypäs. Sitten mä selvitin sen, että mä en tarkoittanut tällä mitään. Siinä oli sellaisia asioita takana, että se saattoi saada sellaisen käsityksen, että nyt mä jotenkin niin kuin vinoilin sille sen elämän rakennusta. Eli sen kyllä huomaa sitten sen että tuota niin. Sitten taas, tässä olisi vaikka kuinka paljon kerrostumia, jos lähdetään tänne syvyyteen, niin voi olla, että on sellainen, että ei osaa oikein sanoakaan kunnolla asioita, kun se nopeaa painamaan, sanoako mä oikein. Joo, se menee hyvin, hyvin lähelle ja menee joku sitten sellaiselle mielenalueen, mielenterveyden puolelle. Ja siellä on ihminen voi pelätä esimerkiksi ihan mitä vaan. Se voi pelätä hämähäkistä lentopelokoon, ettei voi mennä ja hissiin ja kaikkia tällaista vahtaan paikan kammoa ja korkean paikan kammoa ja kaikkia. Jos niiden kanssa pystyy elämään, niin okei, mutta silloin kun niitä rupeaa oikein joka päivästä elämää ahdistamaan, niin silloin pitää jollakin tavalla päästä siitä vapautumaan, vaikka se ei ole välttämättä helppo tie. Niinpä. Mutta se on kumminkin, että Jumala haluaa vapauttaa jokaisen ihmisen niin kuin sellaista lainalaisesta tai muuten yliherkästä omasta tunnosta, joka aina on syyttämässä, aina tuomitsemassa. Mutta terveen hengellisen kasvun ja pyhän hengen avulla se on mahdollista, että Jumala alkaa kirkastamaan ne armonsa niin, että siellä alkaa siteet sulamaan. Kuinka paljon ihmisiä on uskovissa sitten tällaisessa lainalaisessa tilassa, että katsotaan vain omaa napaa, niin se on hyvä kysymys. Ja sekin on näin, kun meillä kaikilla varmaan on kuulijoillakin uskovilla ja meillä tässä niin on käynyt niin, että aivan selvästi Herra on järjestänyt tilaisuuden, jossa voimme todistaa uskosta. Aina ei joka todella. Niin kyllä siinä on mulla ainakin tullut sitten tosi paha sellainen hetken aikaa ja jonkun aikaa sen omaa tuntohon on niin pistänyt, että aivan selvä tilaisuus oli. Ja minä en totellut, en tohtinut totellut. Mä olin kerran lääkärin vastaanotolla Seinäjoella ja lääkäri sitten, naislääkäri, se oli vähän vanhempi, selvitti sitä mun tilannetta sitten, ei mikään iso tilanne ollut, mutta selvitti sitä kuitenkin. Ja mä alkaan kokea koko ajan siinä, aina vaan selkeämmin. Mun tullut kysyä tältä lääkäriltä, ootteko te uskossa? Ja mulla meinasi olla siinä, että voi kun olisi edes hoitaja vaan. Olisi paljon helpompi sanomatta kuin lääkärille tuollaista kysymyksiä. Niin ja hyvin selvittää mulle nämä asiat ja kaikki. Ja sitten mun tuli tämä mieleen, että jos minä en tottele, kyllä mä lähden huonolla mielellä pois. Niin se vaikutti mun niin, että mä vähän niin kuin ärsyynyt, että mä näin päätöksen, en lähde huonolla mielellä. Sitten kun asia tuli selvitettyä, niin mä että anteeksi nyt, että mä yritin hienosti käyttäytyä, että saanko mä kysyä teiltä, oletteko te uskossa? Oi, että lääkäriltä meinasi tulla itku. Mutta kyllä minä olen. Ja että oikein, kun sen tuntuu. Mutta mä oon koko ajan tuntunut ja mun piti jostakin syystä tämä kysyä. Mistä mä tiesin, mihin ihmeen taistelusta mä olin. Niin. Ainakaan mikä todistus se sille on. Täysin ventomiedos mies ei koskaan ole nähty. Tunnistaa, että sinä oot uskos. Sitten rupesi puhumaan, että kun täällä yksi kollega rupesi puhumaan uskon asioista. Hänet erotettiin, täällä ei voi puhua. Mutta minä ymmärrän tämän, mutta en sanonut mitä ajattelin. Että mä tiedän, että tämä on antikristillisen hengen vallasta, mä koon laitos. Mutta sitä en sanonut kuitenkaan. Niin, että ei saa puhua uskon asioista. Niin, nimenomaan se on, johtuu taas tällaista paineesta, mikä kaikissa näissä on. Mutta olisi erikoinen tilanne ja varmaan ymmärrätte. Oli suunnaton kiitos vielä, kun mä lähdin pois. Mutta näitä ei ole siis tapahtunut aina. Kyllä. Saanko kysyä ihan tosi kysymys, että miten te käsitätte tämän? Liittyykö se nyt just tähän, kun Matteus 15:19 sanoo näin, että sillä sydämestä lähtevät pahat ajatukset, murhat, aviorikokset, haureudet, varkaudet, väärät todistukset, Jumalan pilkkaamiset.
nämä ihmisen saastuttavat. Eli tuota, niin onko tämä oman tunnon ääni sitten tuota, niin justiin tämä sama kuin sydämen todist, tai tämä näitä sydämestä lähtöä, että lähtöäkö ne sitten sitä hengestä? No toi on semmoinen asia, minkä mä tuota, kanssa mietin, että mikä ero on sydämellä ja omalla tunnolla. Kun siellä sanotaan, mä otan sen Raamatun kohdan. Se sana muuten tuolta, niin mä katson sen, se on kreikkalainen sana kuin kardia, niin se on sydän ja mieli. Mm-hmm. Sydän joo. Ja mieli. Okei, okay, joo. Että onko siinä niin kuin sieluelämästä jo mukana siinä, että kato, sieluhan puhdistuu Jumalan sanan kautta. Joo, sanotaan, puhdistakaa sielun ja totuuden kuuliaisuudessa Pietarin kirjassa. Joo, varmaan on vaikea odottaa oma tuntua. Tuota Ja mieltä. Niin. Joo, se on ihan totta, että se on kyllä vaikea, mutta ne on meidän sisällä oleva keskus kuitenkin. Joo, ja se on kuitenkin eri asia, sitten taas se henki, joka uudesti syntyneessä ihmisessä elää. Mutta nyt taas sitten sanotaan, että jos on hyvin tuomitseva ja yliherkkä tai lainalainen omatunto, niin se vaikuttaa pelastusvarmuuteen. Kyllä. Vai vaikka olisi vilpittömästi halua tunnustaa Jeesuksen nimen ihmisten edessä, mutta se raskas olo, ahdistus on niin paljon suuri. Eli se pitää saada kerta kaikkiaan niin kuin pois. Siis sitä tieltä, että pankaa pois kaikki, mikä painaa. Ja tässä, jos joku kuulijoista, katselijoista on tällaisessa tilassa, niin me kyllä rukoillaan tosi vahvasti, että Herra saa sun vapauttaa ja ohjata sun vahvistumaan sun omassa tunnossa ja sisäisessä maailmassa niin kuin terveeseen Kristususkoon sillä tavalla, että se vapauttaa sieltä pinhuusista. Joo. Että tuota niin, joo, kyllä. Nämä on, toisaalta ne on hyvin, hyvin syvällisiä ja vaikeitakin asioita niin kuin erotella näihin, vaikka ne vaikuttaa niin valtavasti uskoon elämän kasvuunkin ja elämän laatuun. Kyllä. No mä kerran yhdessä seurakunnassa kysyin rukouskokouksessa, että kuinka moni, että pankaa silmä kiinni, että kuinka moni teissä tarvitsee vapautusta, selittämättä sitä sen enempää siinä kohtaa kysymyksessä, vaikka kuinka monta kättä nousi. Eli oikealla tavalla, mä puhun joskus sellaisesta armosta, joka on niin kuin sanonut sen nimi, joka on vesi, niin joku tämmöinen. Mutta todellinen armo on silloin se, että se pitää löytää. Että mä oon kerta kaikkiaan Kristuksessa, mun synnit on anteeksi annettu. Ja silloin kun terveesti alkaa Jumalan pyhänkin toimimaan omassa tunnossa, niin sen kyllä varmasti sitten tietää. Mutta silloin kun se toimii yliherkästi tai sairaasti, niin sitten sitä pitäisi päästä hoitamaan jossakin sielunhoitoyhteydessä tai sellaisen niin kuin asiantuntijan, sanottaisiko nyt näin, keskusteluissa ja rukouksessa, että Jumala saisi vapauttaa. Mutta se, että se tarve joskus on niin suuri sen taakkojen alla, että täytyy löytyä joku, joka kuuntelee. Mä oon sanonut monta kertaa näin, että onnellinen se ihminen, jolla on edes yksi ihminen, jolle voi häpeämättä kertoa siitä, miltä minusta tuntuu nyt. Koska monta kertaa nämä asiat, niin kuin tässä kirjoituksessa tuli esille, ne tuo valtavan häpeän, että mä oon tällainen, mä käyttäydyn tällä tavalla. Miksi minä voisi olla terve ja miksi mä voisi olla niin kuin tuo joku toinenkin, kun joku ajattelee tosiaan, että no mitä sä nyt tuosta piittaat, mitä toinen on ihan hikinen sillä kohtaa. Ja varmaan semmoinen asia, mikä sitten liittyy, meidän pitää niin kuin pyhäinkäluista puhua, niin varmaan siihen erki-aiheeseenkin, missä löytyy lääkettä just ihan ei samoihin kyllä, asioihin kyllä, ja tämmöisiä laajoja asioita. Tärkeä alue. Että. Mulla on tässä, mä haluaisin lukea tämän Sakarian kirjan 3. luvun kohdan, joka on mun mielestä tosi hyvä. Kun nythän saatana on myöskin syyttäjä, sehän on veljen syyttäjä. Se syyttää ja meidän oma sydän yhtyy siihen ja sitten siinä onkin helisemässä. Niin täällä sanotaan näin, että Herra näytti minulle ylipappi Joosuan seisomassa Herran enkelin edessä. Ja saatanan seisomassa hänen oikealla puolellaan häntä syyttämässä. Niin Herran enkeli sanoi hänelle, tässä Herran enkeli kyllä kuvaa niin kuin vanhasti, että on monta kertaa, että se on Jeesus. Sanoi, että Herran enkeli, siis Jeesus itse sanoi saatanalle, Herra nuhdelkoon sinua saatana, nuhdelkoon sinua Herra, joka on valinnut Jerusalemin. Eikö tämä ole kekäle,
Eikö tämä mies ole kekäli, joka on tulessa demattu? Tämä nyt koskettaa Israelia ja ylipappia, mutta me otan sen hengellisen vertauksen. Jeesus, Joosua oli likaisissa vaatteissa seisoessaan enkelin edessä. Enkeli sanoi niille, jotka seisovat hänen edessä, riisukaa likaiset vaatteet hänen yltään. Ja hän jatkoi, katso, minä olen ottanut sinulta pois pahat tekosi, ja minä puetan sinut puhtaisiin vaatteisiin. Ajatelkaa, mikä Jumalan armo. Mm. Ja tämä armo hoitaa juuri sitten näitä tällaisia tilanteita. Minä sanoin, pantakoon puhdas turpa, niin mä nyt vähän suomena käärin. Olipa erikoista käärin. Joo, se on tämä Raamattu kansalle käännös. Se on käärin lakki muistaakseni. Voidaan sanoa, että päähine. Mm. Pankaa puhdas päähinä hänen päänsä. Niin he panivat puhtaan pääneen hänen päänsä ja pukivat hänet puhtaisiin vaatteisiin Herran enkelin seisossa vierellä. Mielen aluehan on meidän päässä, meidän ajatuksissa, että sinne saadaan laittaa tällainen puhdas päähine ja puhdas käärin lakki, niin että ne ajatukset, jotka siellä velloo, että ne voi puhdistua Jeesuksen nimessä ja veressä. Siinä on parantumisesta kysymys ja siinä on vapautumisesta kysymys. Joo, sieltä ne lähtee kaikki sieltä, teot sitten. Sieltä ne lähtee sitten, joo kyllä. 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 Voidaanko tästä? Pitäisikö niin? Kello on vierähtänyt kyllä ei, tässä nyt. Ei me keritä kuitenkaan käsittelemään. Ei, otetaan ensi kerralla vaikka tuo Pyhän Hengen alue, koska se on nyt tällainen silta tähänkin asiaan sitten, että niin kuinka valtavalla tavalla Pyhä Henki voi sitten lohduttaa ja virvoittaa ja armolahjat voi toimia ja näin päin pois. Me varmaan tässä rukoilemme. Mä vähän Juhanin kanssa sovittiin, että mä otan tämän rukoukseni tältä kirjasta. Vilho Rantainen oli Vapaaseurakunnan pastori, edesmennyt. Rakasti Israelia ja hänelle Jumala ilmoitti näitä asioita, mutta hän on kirjoittanut hyvin maanläheisiä runoja tällaisessa kirjassa kuin Runot. Ja mä oon rakastanut tätä kirjaa itsekin sen verran runoilu, että se on lähellä sydäntä. Tämä on joulurukous ja mä haluan tämän nyt tähän sitten loppuun, ja jos Erkki sitten lyhyesti vielä siunaa meidän jouluajan, niin tällainen näin. Tule joulu taas, tule maailman paapeliin, missä levottomuus ja tuska raastavat meitä. Joulun enkeli, tartu käsiimme syntisiin ja vie seimen äärelle kauaksi eksyneitä. Valo sytytä sielumme pimeään ikkunaan, sävel jouluvirren viritä huulillemme. Tule joulu taas, tule maailman paapeliin, tule niin kuin kerran päivinä lapsuutemme. Meitä iski ruoskalla elämä armoton, se riisti uskon kaikkeen maailman hyvään. Pedon olemme nähneet hahmossa ihmisen ja sen, miten täällä voidaan vaipua syvään. Me Turulla turhuuden annoimme elämän, vain haavat ja arvet kaiken palkaksi saimme. On ammoin tiellemme arki jo alkanut, on ammoin loppunut juhla ja sunnuntaimme. Me öykkärit hullut joskus luulimme näin, on Jumala pieni, ihminen suuri yksin. Opin toisen olemme kuitenkin ostaneet, elon koulutiellä, tuskin ja kärsimyksin. Nyt tiedämme taas, mitä isämme tiesivät jo, maan antimet eivät sisintä kaipuuta täytä. Ajan valhe valkeat sammuvat helmaan yön, ei ne kuoleman virrassa suuntaa näytä. Emme muuta voi kuin palata takaisin taas ja painaa päämme eessäsi maahan ja multaan. Oi Herra laupias, armosi meille suo, älä anna Siinain yllemme iskeä tultaan. Ota syliisi väsynyt, rääkätty matkamies, me jäänyt on kurjana Jerikon teitten varteen. Älä sammuta liekkiä kynttilän suitsevan, jos tuulissa maan se onkin palanut karteen. Tule joulu taas, soi kuoro enkelien, soi maahan hyvää tahtoa, iloa, rauhaa. Tule joulu kotiimme, sielumme temppeliin, vaikka ajassa aallot suurta myrskyä pauhaa. On syntynyt Kristus,
taivas on päällä maan. Tie kirkas ja kaita johtavi kotiin saakka. Tule joulu taas, tule maailman paapeliin. On liiaksi raskas muuten elämän taakka. Joo, rakas taivaallinen Isä, me kiitämme siitä, että saamme jälleen hiljentyä tähän joulun ihmeelliseen sanomaan. Me kiitämme siitä, että sinä valmistit pelastuksen koko ihmiskunnalle pojassasi Jeesuksessa Kristuksessa. Me kiitämme Jeesus siitä, että sinä synnyit tänne ihmiseksi, otit meidän osamme, kuljit ihmisen tien, täytit kaiken Jumalan lain ja teit täydellisen työn Golgatan ristillä, kun sinä huusit siellä, se on täytetty. Koko ihmiskunnan synti sovitettiin ja velka maksettiin. Se maksoi taivaalle paljon, kun sinä tulit Jeesus tänne. Kaikkein parasta Isä antoi meille. Kiitos Jeesus siitä, että me saamme oikein nyt jälleen muistaa sen, että miksi sinä synnyit tähän maailmaan. Sen tähden, että me voisimme pelastua. Kiitos Jeesus, että tulit. Kiitos Jeesus, että kuljit tämän tien loppuun saakka. Ja kiitos Jeesus siitä, että jätit meille evankeliumin sanan, jonka kautta me olemme saaneet tulla sinun luoksesi ja pelastua. Me kiitämme siitä pelastuksesta, jonka sinä Herra omalla vedelläsi olet meille hankkinut. Ja me kiitämme siitä, että sä menit valmistamaan meille taivaaseen kodin, jonne me saamme olla matkalla ja pian tulla sinne. Herra, auta meitä kulkemaan tämä tie niin, että olemme kerran siinä valkopuisten joukossa, kun pasuna kajahtaa ja noudat omat kotiisi. Ja me rukoilemme nyt oikein sellaista rauhaa Suomelle, sellaista rauhaa, joka löytyy vain sinun yhteydessäsi. Herra, anna nyt tämän joulun olla sellainen aika, jossa ihmiset, meidän läheiset ja kaikki muut voisivat oikein hiljentyä tämän todellisen joulun sanoman ääreen. Jeesus tuli ja sen tähden me saamme pelastua synniltä ja kuoleman kadotustuomiolta. Kiitos Jeesus, että näin me saamme siunata meitä kaikkia, että koko Suomen kansaa ja pyytää Herra, että sä voisit oikein jokaisen ihmisen sydämeen tulla tämän joulun aikana. Herra, kiitos, että siunaat meidän valtakuntamme päättäjiä. Siunaa Herra kaikkia esivaltaa ja Herra, vaikuta niin, että siellä tehtäisiin sinun tahtosi mukaisia päätöksiä niin, että sinä voisit iloita Suomen kansasta, voisit iloita siitä, että syntiset tulevat sinun luoksesi ja saavat kokea pelastuksen. Kiitos Jeesus, että näin saamme jättää itsemme ja toinen toisemme ja koko maamme ja kansamme sinun armosi varaan ja pyydämme, että vielä tulisi sellainen voimallinen herätys ja ihmisiä tulisi uskoa ja saisi kokea tämän ihmeellisen asian, jonka sinä olet jokaiselle ihmiselle valmistanut. Tätä me pyydämme taivaan Isä, rakkaan poikasi, Jeesuksen Kristuksen nimessä. Aamen. Joo, siunattua joulua teille kaikille ja muistetaan se, että Herra ei hylkää eikä jätä ketään, joka hänen luokseen tulee ja haluaa siinä olla. Nähdään taas.